Täällä tulee ensi viikon avajaispuhetta. Ja huomenna aamuna, koska opiskelijoille jaetaan huomenna niin survival packages. Me lähdetään Miikan ja Villen kanssa aamulla moikkaamaan myöskin niin Suomi-popin juontajia Jaajoa Perälää ja Henttulan Liisaa. Ja Henttulan Liisaa torille 6:00. Ja me ollaan itse asiassa kerätty niille oma survival package. Me viedään niille Italian patat, vessapaperia, kondoomeja, puolikas pussi Marianne karkkeja, lähellä sydäntä teeppari, makaronipussi, CMVn kanssa ja Lamkin kangaskassi. Joo, tosiaan. Kello on 5:55. Huomenta. Kello on siis melkein 6:00 perjantai-aamulla ja hullut ollaan menossa Lahden torille viemään noille Suomi-popin aamulypsyläisille meidän omaa survival-pakettia. Ja mä moikkaan kohta tuossa Miikan ja Ville, niin katsotaan missä. Onks pojat herän? No joo, tässä Miika venäilee alhaa. Miika, mikä meininki? Ehkä vähän väsyttää. Väsyttää, monta tuntia unta takana. Nollat. Niin kuin britit sanois. Tää sälli ei nukkunut sekuntiikaan tässä yöllä. Ei vaan ääkään tuomioon. Huomenta. Huomenta. Kello on 15:56 ja me ollaan jo reippaasti torilla. Joo, en mä oon nukkunut yhtään. Niin, joo. Onko monessa kuppaa? Aika monessa. Ei kehtaa myötään monessa. Jokainen voi vaan omissa mielipuutteissaan saada. Tällä edelleen pelaa. Jos ei olin matkalla uimastadionille, niin mä olin kävellyt paikalliseen bussipysäkille. Mä olin repussa äidin tekemä voileivät käärittynä voipaperiin, uimahousut. Ja voi olla, että oli muutama markkanen rahaa. Kävikö tästä nyt niin, että tässä ei käynyt kuinkaan? Tää oli varmaan aika tyhjän kanssa, mutta tulipahan tehty. Loppukommentit. Kokemusta rikkaampaa. No vaikka aamusi yleensä väsyttää, niin ikinä ei ole tarvinnut koulusta tulla kotiin pettyneen. Joo, siis me ollaan tänään herätty 5:00 aamulla ja me oltiin tuolla Lahden torilla 6:00 moikkaamassa aamulypsyläisiä. Kello tulee vissiin 8:00 ehkä ilmeisesti ja meidän pitäisi olla kohta tuolla noita survival paketseja niin ojentamassa ja videokuvaamassa uusille opiskelijoille, minkä jälkeen siellä pitäisi olla niin kuin tunnin päästä ja vaan tämän näköisenä. Minkä jälkeen mulla on vielä sitten itselläni semmoinen kansainvälisten opiskelijoiden kanssa palaveri tuossa kansainvälisellä päiväkodilla. Me lähdetään suunnittelemaan semmoista päivää ja nämä on niitä hetkiä, kun milloin taas miettii ja punnitsee sitä, että mitä mä teen. Saavuinpa just Niemen kampukselle. Ja musta tuntuu, että täältä jostain löytyy paketteja, kun mennään vaan etsimään. Ja kyllä.
vitsi. Katsotaan, mua vähän jännittää. Täällä on hirveä pössi. Siis moikka, huomenta, huomenta. Niin. Katsotaan. Täällä näitä on. Täällä näitä on. Tää on ihan törkeä. Lähdetään etsimään Ville. Missä on Ville? Löydy. Siellä se on. Itse mitä meinaa fresh. Todella ärsyttävää, että niitä ei ole saanut musta lahtipäkitsyä. Olisi tullut tarpeeseen. Täällä on porukkaa kuin pipoo. Meille just kerrottiin, että 1200 opiskelijaa saa tänä vuonna survival-paketin. Yli 20 tämän alueen yritystä on ollut siellä lahjoittamassa. Aika moni heistä on täällä itse asiassa paikalla tänään. Nyt se alkaa pussien jako. Ei muuta kuin hei, tuonne niin etuvasemmalle ota sä nimessä takalaita. Sanna, ei ne ole meille. Mitä? Ei ne ole meille. Ei ne ole meille. Tää on liian vanha. Eikö me saa pusseja? Ei me saada pusseja. Lähellä oli. Täällä on niin hirveä ryysissä tunku, että Katsotaan. Ihmismäärä. Täällä viian kassit käsistä. Ja niin viian. Kyllä me nyt vähän käy vaan katsomassa, että mitä tuossa pussissa on sisällä. Kyllä kun mä haluaisin kyllä tehdä. Mä vähän harmittaa. Vieks, ota yks sen. Otetaan yks. Tuosta. Ole. Hei, otan kans tuosta. Jes, mä saatiin pussissa. No, tsiikataan, mitä täällä on niin pitkäkymppisenä, kun taas tultiin. Ihan hyvät knäkkenit. Knäkkileipä. Itse en nostais kyllä tällaisia. Vähän tämmöstä kupuruokaa. Joo. Hammasharja ja tahna. Ei ikinä voi olla liikaa. Ja varsinkin tää on hyvä, tiedätkö? Joo. Kun joku, tiedätkö, frendi tulee niinku kylään. Nimenomaan. Ja sit se meneekin liian myöhäiseksi. Niin tämmönen on aina. Hyvä olla. Toi oli muuten hyvä pointti. Kyllä. Tiskiharja. Joo. Voiko olla liikaa tiskiharja? Ei, ei voi. Menee olla. Myös tarvittaessa hammasharjasta, jos tulee kaksi frendiä. Just näin. Niin. Ja sitten on molemmille kertakäyttökuppeja. Joo, hyödyllisiä. Ja sitten myös, että ei tarvitse tiskata, niin erittäin hyvä kahvikuppi. Ja nämä maksaa 20 senttiä koulussa. En olisi tiennyt. Joo. Lahti Agua juomapullo. Onko siellä vettä? Siellä on joku sisällä. Joku siellä on sisällä. Se on joku mainos, mitä mä en todellakaan ota joo, pois. Joo, ei sitä tarvitse. Mutta erittäin hyvä, hyvä varmasti sekin. Sä kuvat vähän nyt huonosti. Taskulampi. Flashlight. No. Ei toimi. No, hyvä, lähellä hyvä. Oli. Hyvä, joo. Hyvä. Tarpeellinen. Sateenvarjo, jumalautsi. Hei, mua kiinnostaa, mikä on se vaalean sininen siellä pohjalla, missä on jotain punaista. Otetaan se. Tää on kauppakassa. Ja sieltä tippu tämmönen vauhtiveikko. Joo, hei. Kauppakassi. Okei, okay, se ei ollut se. Ei ole niinku turhake todellakaan. Lehtiä, joita kukaan ei lue. Kodin jätteiden lajittelu on joo, siis hyvin tarpeellinen. Ja kiinnostava aihe. Kiinnostava. Älä hävitä. Sisältää lahjakortteja etukupenkkeja. Ei jumalapita. Kukahan sen on lantanut? Kuka sen on lahjoittanut? Lahden yliopistokeskus. Oi. Toi on timantti. Helmi. Kassin pohja. Onks täällä vielä?
Mutta on tässä. On tässä. Täytyy sanoa, että ehkä... Mikä susta oli paras? Mä varmaan käännyn hammasharjan ja tahnan puoleen. No. Tai sitten kertakäyttökuppi. No miksi kerta? No kun ne maksaa. Maksaa? Täällä maksaa 20. Maksaa niistä. Mä sanoisin ehkä kans, että hammasharja kävi mun itellä mielessä. Koska se on hyvä. Se on hyvä, koska hammasharjaa... Se, jos sä käyt kaupassa tai muuta, tai toi Frendi esimerkki, niin et ei hammasharjaa osta. Ei sitä ikinä muista ei, osta. Ei. Ja sit, niinku, se oli kyllä hyvä. Ja hyvä package muutenkin. Erittäin hyvä. Vititkö vielä ottaa vähän kuvaa, miltä se näyttää niinku tylenä tässä, niin kuin tää itse paketti? No ei, huono. Vähän mauton. Mut sopii Sannan tyyli. Tää tuntuu hyvältä. Tää on erittäin toimiva. Ja täältä on helppo. Et kyllä tässä, jos fuksiois itekin, niin... Kyllä tässä nyt pöksyt menis vaihtoon, että... Kyllä tässä vähän innostuu. Kyllä mä vien tommosen himaan, mä otan...